Moikka! Hei, tiedätkö sä sen sanonnan, joku maksaa mansikoita? Jos sä kuulet sen myynnissä, niin silloin on yleensä jotain mennyt pieleen jo vähän aiemmin. Nimittäin myyntiputki ja sen kaatuminen johtuu useimmiten siitä, että siellä ostajan päässä oikein mikään ei ole alkanut tarpeeksi vetää puoleensa. Ei synny kiinnostusta, palaverit jää vähän ohkaisiksi ja tarjousvaiheessa sitten tapahtuu jopa ghostaamista tai päätökset lykkääntyy. Ja myynti lähtee korjaamaan tätä aktiviteettien lisäämisellä. Ja oikeasti sitä pitäisi miettiä ostajan kokemuksella. Ostajalla on 3 vaihetta, jota voisi kuvailla Shirley Ellisin laulun otsikolla I see it, I like it, I want it. Eli se ensimmäinen vaihe sieltä on, että asiakas tunnistaa ja samaistuu, ymmärtää. Eli hän on utelias kuulemaan, mitä sulla just teillä on tarjota hänelle. I see it -vaihe. No sit siinä kakkosvaiheessa asiakas on palaverissa, I like it, pidän tästä. Eli hän on edelleen utelias ja kiinnostunut kuulemaan, mitä te olette hänelle tarjoamassa. Mutta samaan aikaan hän vähentää koko ajan mielessään riskiä. Ja hänellä on, meinasin sanoa 1 000 000, mutta siis ainakin varmasti 10 alakysymyksiä, mihin hän koko ajan etsii vastauksia ja vähentää sitä riskiä. Osan hän sanoo näistä kysymyksistä teille jopa ääneen, jotta te perustelisitte hänelle ratkaisun tarpeellisuutta ja sopivuutta. Sitten siinä 3. vaiheessa, I want it, mennään siihen tarjousvaiheeseen. Eli se tarkoittaa sitä, että se asiakas on siinä vaiheessa, että haluan tämän ratkaisun. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita vielä sitä, että hän olisi valmis ostamaan. Ja myynti ymmärtää tämän välillä väärin. Eli se tarkoittaa lupaa liikkua eteenpäin. Eli hyvä myynti on houkuttelua ja asiakas aattelee sitä 3 vaiheella. Ja sun pitäisi sitten myyjänä vastata näihin vaiheisiin niin, että se olisi houkuttelevaa, hyvää myyntiä. Ei mitään painostavaa tai kikkailua, koska se ei johda pitkiin asiakassuhteisiin. Mun nimi on Marjut Mäkinen. Mulla on 12 vuoden kokemus myynnin, buukkauksen, outboundin kehittämisestä. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon ja tsemppiä myyntiin. Moikka!